10. Matka Etiopiaan 2022 Olin pitkään puhunut, että tulen matkustamaan ympäri maailmaa levittäen Jumalan sanaa. Olin jopa maininnut aloittavani matkani heti Suomen vierailun jälkeen huhtikuussa 2022, mutta niin ei kuitenkaan tapahtunut. Suomessa vanhempani vaativat että ottaisin kaikki suositellut ja pakolliset rokotteet Afrikkaan matkustamista varten. Sain hepatiitti- ja keltarokkorokotukset, mutta kieltäydyin koronarokotteesta. Tämä päätös teki matkustamisesta hieman hankalampaa ja kalliimpaa, sillä jouduin aina käymään kalliissa koronatestissä ennen matkalle lähtöä. Kun en kuitenkaan lähtenyt huhtikuussa kohti Afrikkaa niin kuin olin sanonut tekeväni, monet pettyivät ja sain kuulla siitä, kuinka on väärin luvata ja sitten olla tekemättä sitä, mitä on luvannut. Tämän jälkeen otinkin tavaksi olla kertomatta omia suunnitelmiani kenellekään, jotta kukaan ei joutuisi pettymään, kun suunnitelmani eivät aina toteudukaan. Sen sijaan, että olisin matkustanut huhtikuussa 2022 Suomesta Afrikkaan, päädyinkin matkustamaan jälleen Suomesta Espanjaan ja aloittamaan siellä työn varojen keräämiseksi. Tämä työsuhde kesti elokuuhun asti, jonka jälkeen sydämeeni nousi jälleen ajatus Afrikkaan matkustamisesta. Ystäväni Kim alkoi kehottaa minua lähtemään matkalle. Hän muistutti minua siitä, että Jumala pitää minusta huolen, ja erityisesti hän muistutti siitä, kuinka olin aiemmin jättänyt menemättä Afrikkaan, vaikka olin luvannut sinne meneväni. Tämän seurauksena päätin laittaa viestiä ystävälleni Tekenelle, joka asui Etiopiassa, ja kysyin, missä päin Etiopiaa hän asuu. Hän kertoi asuinpaikkansa ja sanoi myös, että voisin hyvin asua hänen perheensä luona sen ajan, minkä olisin Etiopiassa. Niinpä varasin menolipun Etiopian syyskuulle. Paluulippua en ostanut, vaan odotin, että Jumala näyttäisi Etiopiassa, miten toimia. 26. syyskuuta 2022 saavuin Addis Ababan lentokentälle Etiopiaan menin lentokentältä ulos ja lähdin etsimään ystävääni tekeneä, joka oli sanonut tulevansa hakemaan minut lentokentältä. Ongelma oli siinä, että puhelin liittymäni ei toiminut Etiopiassa, enkä millään meinannut löytää tekeneä ihmisjoukosta, koska ihmisi oli suuri joukko lentokentän ulkopuolella. Tämän lisäksi matka joka sisälsi kaikki vaatteeni, oli hukkunut matkan aikana. Lentokentällä minulle sanottiin, että he soittaisivat minulle, kun laukku löytyy. Lopulta Tekene löysi minut lentokentältä ja matkustimme hänen kyläänsä. Tekene sanoi, että nukkuisimme kirkossa, koska siellä olisi parempi nukkua kuin hänen kodissaan. Kirkon katossa oli reikiä ja lattiana oli maa, mutta vessa löytyi kuitenkin. Vessa tarkoitti reikää maassa ja vessapaperia koitin löytää vessasta, mutta ei ollut kuin kuppi. Minulle sitten kerrottiin, että tulee täyttää vesikippo vedellä ja sillä huudella itsensä puhtaaksi. Matkan lopulla, kun olin tottunut vessaan, vitsailin tekenen kanssa, että voisimme kuvata opetusvideon siitä, miten käyttää etiopialaista vessaa. Tekene ja muut ystäväni nauroivat vitsilleni, mutta joku myöhemmin siitä suuttui, kun ajatteli, että haluan kuvata etiopialaisten vessakäyntejä. Kun olin ollut Etiopiassa kolmisen päivää, sanoin Tekenelle, että olisi kiva päästä käymään suihkussa. Tekene kertoi sitten pyynnöstäni seurakuntansa pastorille, ja kohta olinkin pastorin luona peseytymässä. Siellä oli yksi iso saavi täynnä kylmää vettä, kuuppa ja pala saippua. Siinä sitten pesin itseni ja iloni oli suuri. Lopulta myös kysyin tekeneeltä, miksi me nukumme kirkossa, emmekä hänen kodissaan. Hän kertoi, että siellä ei ole vessaa ja että siellä on sotkuista, joten olisi parempi minulle olla kirkossa. Eräänä päivänä Tekene kuitenkin otti minut mukaan kotiinsa ja pääsin näkemään Tekenen kodin. Kodin ulkopuolella oli sonni ja koti oli tehty mudasta. Minun mielestäni koti oli hieno, enkä ollut sellaista ennen paikan päältä nähnyt. Tapasin matkan aikana myös Tekenen vaimon sekä hänen kaksi lastaan. Hänen vaimonsa kokkasi minulle herkullista ruokaa, ja lapset tykkäsivät leikkiä kamerallani sekä kosketella vaaleita hiuksiani ja ihokarvojani. Matkani aikana sain kokea paljon uusia asioita. Kävimme muun muassa Tekenen ja hänen kaverinsa Tämyn kanssa paikallisessa kylpylässä peseytymässä. Minä ja Tamy olimme jo suihkussa, kun yhtäkkiä kuulimme Tekenen karjuvan kuin leijona. Suihkussa kun oli ollut kaksi eri hanaa, toisesta tuli kylmää vettä ja toisesta kuumaa, ja nyt oli käynyt niin, että tekene oli avannut täysin hanan, josta tuli kuumaa vettä. Tämän takia hän ulvoi kuin leijona. Mutta syy, miksi menin Etiopiaan, oli levittää Jumalan sanaa, ja se myös tapahtui, sillä pidimme matkan aikana ensimmäiset Feast of god juhlat joihin kutsuimme ihmisiä kaduilta jakamalla heille kutsukortteja. Juhlissa tarjosimme heille ilmaista ruokaa ja jaoimme Jumalan sanaa. Nämä juhlat pidettiin paikallisessa seurakunnassa. Juhliin tuli 133 vähävaraista ihmistä, joista jokainen halusi antaa elämänsä Jeesukselle Kristukselle ennen kuin he saivat ilmaista ruokaa. Ystäväni Tekene oli innoissaan juhlien jälkeen, koska vastaavaa ei ollut ennen seurakunnassa nähty. Näistä vähävaraisista ihmisistä suuri osa oli kodittomia, jotka tulivat mielellään kuuntelemaan Jumalan sanaa, kun samalla saivat myös ilmaista ruokaa.